Tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle. Kiitos siitä. Tällä kertaa ruokalajina on sellainen Sisiliasta kotoisin oleva arancino. Arancinohan tarkoittaa pientä tuota noin appelsiinia. Eli niin, no siitä se nimi tulee. Ja tämä ruokalaji on jämäruoka. Sisiliahan jämäruoka. Jäännös risottoriisistä joku on keksinyt. Hetkinen päästä voi tehdä tämmöisiä palloja, jonka sisälle saadaan erilaisia asioita ja sitten vaan uppurasvassa paistetaan. Eli taas läträtään öljyn kanssa. Ja tuota noin, eihän mä tämmöisiä ennen tehnyt ja nyt kokeillaankin, että mitä tästä tulee. Tämä on sellainen ruokalaji, että tämä ei synny ihan hetkessä. Että tässä menee pikkasen enemmän aikaa kuin normaalisti. Tämä ei ole mikään semmoinen siis nopea lounas. Äkkiä joudaan sitten naamariin. Ei kyllä tässä menee hieman aikaa. Ja niin kuin monessa ruokalajissa, niin se valmistelu itse asiassa vie sen kaikkein suurimman osan siitä ruoan valmistumisajasta, se valmistelu. Niin kuin tässäkin. Silvotaan, pilkotaan, raastetaan. Kaikenlaista pitää tehdä ennen kuin päästään itse ruoan valmistamiseen. Mutta ei se mitään. Kyllä me tämä saadaan tehtyä. No panic, niin sanotusti. Ensin keitetään se risottoriisi, tehdään se huolella. Ja sitten siitä mennään eteenpäin. Lähdetään tekemään. Huje! Jas, se olisi sitten risottoriisi niin sanotusti valmis. Höpistäisi tähän taas välillä jotain, että ei nyt ole pelkäksi tekstitykseksi nämä videot. Se olisi siinä. Katsotaan, aina maistetaan koostumus. Ohjeessa lukee, että tämmöinen riisi kypsyy tuommoisen parissa kymmenessä minuutissa. Se on ihan paskaa. Kyllä ainakin tämä riisi kesti semmoinen puoli tuntia yli, ennen kuin siitä tulee tarpeeksi pehmeätä syötävää. Tämä on ihan onnistunut. Levy kiinni, yhden sitruunan mehu sinne vielä, noin, pyöräytetään vähän semmoista hapokkuutta ja sitruunasta makua siihen, arancinihän tämä on, no niin, se olisi siinä. Ja nyt tämä pitää jäähdyttää, mä vielä valutan sen, että mä saan kaiken ylimääräisen nesteen pois siitä, sitten se jäähdytetään ja sitten sinne lisätään kananmuna ja juusto. Ehkä kauha on parempi tässä hommassa, näin. Sinne vaan. Ei mä tiedä paljonko sitä nestettä sieltä sitten tulee, mutta annetaan se nyt valua tuossa hetken jäähtyä. Sitten ruvetaan laittaa noita sinne joukkoon. That's it. Se on jäähtynyt tarpeeksi. Nyt tänne lisätään kananmuna, sitruunan kuoret. Ja parmigiano. Alkuperäisessä ohjeessa sanotaan, että kananmunan keltuaine, mutta mä laitan kyllä koko kananmunan sinne. Sillä nyt on niin väliä. Näin, sinne menee. Sekoitetaanpa se nyt sinne.
Tässä tänne laittaa toinen kana, mutta tätä aika paljon tätä tavaraa. Tätä tuli aika reilusti. En mä varmaan ihan kaikkea tänne laita. Tää ton verran siinä on se. Olisiko yksi desi tossa? Yksi desi parmigianoa, no niin. No niin, sitten laitetaan tätä vielä. Antamaan oikein mukavaa sitruunasta makua sinne. Katsotaan vielä tuosta, varmistetaan, että saadaanko siitä pullia aikaiseksi, jos näin nopeasti tästä kokeilee. Vähän hiinä. Ehkä mä laitan sinne vielä toisen kananmunan. Näin, kaksi kananmunaa. Niin pysyy ainakin koossa. Tää voi ihan sorminkin sotkea, mutta mä nyt käytän lusikkaa tässä. Juustoa vähän lisää, ei tänne turvata pelleillä. Noniin, sinne vaan. Kyllä tää on tässä. Mut se pitäisi antaa olla jääkaapissa semmonen puolisen tuntia. Vielä vähän tekeytyy. Ja sit ruvetaan leipoa pulliin. Ja mitä arancinin sisälle sitten tuleekaan? No, mulla on tässä yhtenä vaihtoehtona aurinkokuivattua tomaattia ja basilikan lehtiä. Mä silloin tuonne joukkoon. Ja sitten näiden kanssa tietenkin mozzarellaa. Toisena on tietenkin lihatäyte. Parman kinkku. Prosciutto di Parma. Ja Parman kinkkuhan on tietenkin ilmakuivattua ja suolattua possua. Prosciutto crudo, samaa tavaraa. Serrano kinkku kai on sama tavara. En varma, en muista. No mutta, me käytetään ilmakuivattua kinkkua kyllä. Nyt tuota siellä sisällä. Mites nää lähtee täältä irti? Oi, että on hienoa tavaraa. Tämähän on ihan äärettömän hyvää. Taas niitä vähän tulee pienemmäksi paloiksi. Helppo sitten laittaa sinne sisälle. Parman kinkku yhdistettynä mozzarellaan ja basilikaan, niin siitä kuinka paljon paremmaksi enää voi muuttua. No niin, nyt seuraa tämä vaihe, josta mä en ole ollenkaan varma, että onnistuks mä. Täällä meillä on nyt risotto riisi ja nyt aletaan tekemään niitä pullia sitten näistä. Tää oli hetken jääkaapissa. Kostutetaan vähän kädet ensin, että saadaan tää homma käyntiin. Mä teen kahdella eri täytteellä näitä. Katsotaan mitä tästä tulee. Pikkasen isompia kuin golfpallo pitäisi olla niiden koko. Että. Tuosta vähän vettä. Aika hyvän tuntunen taikina niin sanotusti. Olisikaa tossa hyvä. Tehdään ensin tämmönen lätyke. Näin. Tänne sitten vähän kinkkua. Parman kinkkua siis tänne. Näin. Lätykkeeseen. Kyllä se taitaa kasassa pysyä. Basilikaa vielä. Noin. Hyvin tarttuu näppeihin tää homma. Totta kai. Mozzarella. Noin. Sitten toinen lätyke siihen päälle. Näin. Joo, tästä tulee aika paljon isompi kuin golfpallo. Aika iso boltsi tulee. Mä yritän tehdä pienempiä noista toisista. Otetaan komento takaisin. Mulla oli täysin väärä tekniikka, kun mä näin. Tässä on nämä oikein kokoiset, mutta tää on näitä liian isoja. Et mä tein periaatteessa kahden pullan aineksista yhden pullan. Elikkä nää pystyy onneksi hajottaa vielä tällä. Näin. Elikkä pointti on se, kun sulla on se tässä. Se ensimmäinen pihvi, jonka sä oot tässä lätistely kasaan, niin siitä tehdään se pallo näin. Ihan kylmästi otetaan täältä näin. Reunat sinne sisälle käännetään tuohon päälle ja sitten vähän pyöräytetään. Siinä on meillä oikein kokoinen pallo. Joo, mä tein tosiaan. No en mä enää näitä tehnyt. Tarve. Brano. Tein tosiaan väärin, mutta ei se mitään. Nää pystyy näköjään tässä vaiheessa vielä puolittamaan, kuten tässä näkee. Helppo puolittaa. Nää pysyy hyvin kasassa. Otetaan vähän enemmän tuota tomaattia basilikaa sinne. Näin. Ja sitten vaan käännetään täältä nämä reunat. Se ei ole niin justiinsa.
Näin. Sitten tehdään pallo siitä. Tämä muotoutuu tosi hyvin. Itse asiassa todella hyvin muotoutuu. Ja nyt kun ne on tasakokoisia, niin ne totta kai kypsyy sitten tuolla öljyssäkin nopeammin. Mutta ei, aina oppii. Tästä taas lähtee. Täällä on pankojauhoja. Tämmöistä karkeata japanilaista korppujauhoa, mikä on aivan erinomainen kuorutukseen. Tässä on vehnäjauhoa, ihan tavallista hienoa vehnäjauhoa. Tuohon pari kananmunaa. Ja toi on valmiita varten. Mulla on öljy tossa jo kuumenemassa. Öljyn pitää olla ihan hitokseen kuumaa, semmoinen 175-180 astetta celsiusta. Eli todella kuumaa ja siinä kannattaa olla varovainen. Mutta nyt sekoitetaan vähän kananmunat tästä, ei enää mitään vatkata tarvi. Pikkasen rikki toi keltuaine tuonne valkoisen joukkoon, noin. No on nyt ollut puolisen tuntia tuolla jääkaapissa noi pallerot. Aletaan katsoa mikä meininki. On vaan hyvän tuntuisia. Pyöräytetään tuossa vehnäjauhossa. Nopsaa noin kananmunaa ympäriinsä, eli huolellinen pyöräytys, noin. Pieni valutus. Ja sitten tänne pankojauhoihin. Meillä on taas niin terveellistä ruokaa, ettei mitään määrää. Hohoja. Vehnäjauho, kananmuna. Ja sitten tänne. Hauskaa puuhaa. Ja mä tosiaan käytän tämmöstä reikäkauhaa, että mä saan pelastettua ne sitten tuolta öljyjoukosta. Niitä pitää vähän pyöritellä, kun näin nyt ihan suoraan uppo kokonaan tonne öljyyn, että niitä pitää vähän pyöritellä tuossa. Mutta eiköhän sekin onnistu, katsotaan. Vielä testi. Aika äkkiä alkaa kyllä kuplimaan. Voisin sanoa, että se on siinä. Tuosta ensimmäinen. Noin. Näitä ei kannata kaikkia kerralla lyödä tänne, kun se jäähdyttää tuo öljy sitten saman tien. Ehkä tommonen 3-4 kappaletta. No, mä laitan vaan 3. Kyllä niitä kannattaa vähän pyöritellä täällä sitten. No nyt on kyllä kuuma öljy. Kärvähtää saman tien. Mulla ei mitään sekuntikelloa tässä ole, enkä viitti vilkulla kelloa muutenkaan. Mennään nyt ihan fiiliksen mukaan. Pyöritellään näitä sitten, kun ne on tasaisen tummanruskeita kaikki poltsit. Mä sanoin, että nää rupee olemaan valmiita, en mä viitti niitä ihan mustaksi päästä. Tosta nyt toi ensimmäinen. Ylimääräistä rasva pois, näin. Ja muistatkaa todellakin olla varovainen tätä kuuma öljyn kanssa, se ei ole mikään leikiasia, jos se sieltä roiskahtaa syliin. Siinähän niitä boltseja nyt sitten on, että aika iso vaiva tämmöisten tekemisessä on. Katsotaan nyt sitten, miltä ne maistuu. Halkastaas tuossa ensin, jos toi kamera nyt näkisi. Näkisit, mitä tää pitää sisällä. Mä vedän ihan suoraan tuosta halki. Ohohoho, sehän levisi ihan niinku huolella. All right. Mulla on tässä itse tehtyä tomaattikastiketta, mikä on taatusti hyvä tähän kaverin kanssa. Näin. Sinne vaan roiskastaan menemään pari. Tulehan nyt sieltä. Basilikanlehteä siihen vielä noin. No mutta hei, maistetaan nyt arancini. Tämä on näköjään tämä kinkkuversio. No, juusto ainakin on sulanut hyvin. Nämä pitäisi ihan tosi nopeasti ja kuumana vetää. Että ei ne kylmänä sitten enää maistu. Tai mistä minä tiedän, en ole koskaan maistu. No niin, siitä lähtee. Häntä kohta. Näissä on vähän samanlainen maku kuin yleensä baariruuassa, kun tilaat baarista jotain mozzarella tikkua tai jotain semmoisia. Tää on vähän siihen suuntaan. Mut missään nimessä tää ei oo paha. Kaiken ton silppomisen, pilkkomisen, leipomisen, läträämisen jälkeen, niin voin sanoa, että ei se nyt ehkä ihan se arvosta oo sitten kuitenkaan tää maku. Nyt mulla on näitä ihan helvetistä. Pitää antaa naapurille.
Joo, ja kuten huomasitte, niin mä en ala harrastaa mitään itsesensuuria, että jos mä mokaan tässä valmistuksessa, niin kyllä mä se teille näytän sinne. En mä ole mikään ammattikokki. Kyllä mä mokailen aika useinkin asioita. Mutta joo, kyllä nää onnistu. Tää on tämmöstä partyruokaa, että tähän on joku napsakka juoma kaveriksi. Oh jaa, vähän musaa, vähän ystäviä ympärille, niin kyllä, kyllä, ei siinä mitään. Joo, ei siinä. Pyritelkää tekin risottopalloja. Syökää hyvin.